Moikka, mun nimi on Jesper Hagelberg. Mä olen kaksoistutkinto-opiskelija, merkonomia lukio ja mä olen kolmannen vuoden opiskelija. Mä olin vaihtovuorella Michiganissa Finlandia Universityssä pikkupaikkakunnassa nimeltä Hancock. Mä opiskelin liiketaloutta sekä pelasin. Mun pääaine oli International Business ja mulla oli siihen liittyviä kursseja. Syksy käynnistyi oikein hyvin, opiskelut alkoi aika nopeasti urheilun kanssa ja nopeasti päästiinkin jo arkeen kiinni. Kun kausi alkoi, meillä oli noin 4-5 harjoitukset viikossa ja siihen 1-2 peliä. Opiskelut tuli sitten myös siinä ohella ja kauden jälkeen kaikki aika ja energia keskittyikin opiskeluun. Yliopisto ei ollut hirveän suuri, mutta ilmapiiri ja ihmiset olivat oikein mukavia. Kaikki oli lähellä, mikä oli minun mielestä iso plussa. Kirjasto, ruokala ja oppitunnit sekä kuntosali. Jalkapallokenttäkään ei ollut hirveän ison matkan päässä. Jalkapallon pelaaminen tuntui hieman kuin olisi ollut ammattilainen. Meillä oli personal trainerit ja fysioterapeutit aina peleissä mukana ja pelimatkatkin olivat hieman pidempiä, joten olimme aika usein hotelleissa yötä ja pelit olivat oikein hyvän tasoisia. Tykkäsin olla Amerikassa pelaamassa jalkapalloa ja oli urheilukulttuurillisesti huikea kokemus. Mulla oli yhteensä 4 kurssia ja opinnot olivat oikein mukavia. Mulla oli esim. Yksi kurssi oli Business Finance, toinen oli Principles of Management, kolmas oli Leadership and Team Skills ja neljäs oli Project Management. Näitä kursseja voisi verrata ehkä hieman yliopistokursseihin, joten ne oli käytiin syventäviä asioita läpi. Mä sanoisin, että mun parhaat muistot viime syksyltä on ylivoimaisesti pelien voittaminen, Texasissa vierailu, hyvän ystävän luona, kiitospäivän ajan, sekä mä sanon opiskelu. Mä nautin erittäin paljon itse asiassa siitä, että aloin arvostamaan opiskelua ja vietin paljon aikaa kirjastossa ja tietokonelabrassa esimerkiksi. Mut yllätti ihmisten vieraanvaraisuus ja kuinka ystävällisiä mulle oltiin, vaikka mä tulinkin sit eri taustalta. Ja tää oli positiivinen yllätys mulle ja tää auttoi mun matkassa oikein paljon mua. Oppi, mitä mä opin, oli ehkä, että kuinka paljon Amerikassa panostetaan yliopistourheiluun ja opiskeluun. Ja sit tää ei ehkä liity ihan yliopistoon, mut oppii myös ymmärtää, mitä hienoja asioita Suomessa on. Et joskus pitää mennä kauas, että näkee lähellekin niin sanotusti. Kyllä mä suosittelen lämpimästi kaikille opiskelijoille vaihtovuotta, että nyt kun sieltä on ollut yksi Business Collegen opiskelija, niin ihmiset on myös tuttuja tälle organisaatiolle ja otetaan varmasti lämpimästi vastaan. Ja tästä jää elinikäinen hieno muisto, että kyllä suosittelen kaikille tätä.